tervetuloa seuraamaan uutta videota. Tänään mä kuvaan teille taas tallivlogia ja tällä kertaa ollaan vähän erilaisemmassa ympäristössä. Jotkut on saattanut huomata sen tuosta taustasta. Ja mä oon siis meidän isovanhemmilla viettämässä juhannusta, niin kuin mä tuossa ehkä viime videossa sanoin. Tai sit siinä yhteisöjulkaisussa, mutta mä en ole ihan varma. Ja tänään mulla olisi suunnitelmissa ratsastaa koulua Maijalla. Ja koeratsastaa mun uusi tuntiponi Nestor. Se on toi ruskea tuolla. Joo. Ja sen kanssa mennään ehkä tämän puomea. Otetaan ehkä pari hyppää, kun siitä on tulossa mulle tosiaan toi estehevonen. Ja sitten teen kanssa perusruokea ja muutamat tallihommat, mitä täällä nyt on tehtävänä. Ja sen kummempaa suunnitelmaa mulla ei oikeastaan ole, koska täällä ei hirveästi ole mitään niin kuin tallihommien tekemistä. Että ihan vaan tämmösiä perusjuttuja. Joo, mutta kello on nyt siis 2 ja mä oon ollut tänään superlaiska, koska mä en ole vieläkään vienyt mun hevosia ulos. Mutta kohta mun pitäisi ne viedä tonne tarhoihin. Tosiaan nyt mä sain vietyä hevosta pihalle ja tosiaan noin tommosessa pyykkitelinä olen noin hevosta, niin aloittakaa noista kuuluvista pyykeistä. Ja siellä on kaikki uusi hevosta, eli Tara, Unna, Maija, Tino ja sitten tuolla on vielä Samppu ja Nestor. Ja seuraavaksi mä tekee hevosten ruokia, mutta tää talli näyttää pikkasen kaamealta. Niin tää pitää sitten siuta ennen ratsastusta tai ratsastuksen jälkeen. Mä en ole varma, milloin mä vielä tän siivoan. Nyt mä aloitan tekemään näitä ruokia ja ekana mä teen tän Nestorin ruoan. Ja Nestorin ruokaan tulee 5 ml pellavaa. Sitten siihen tulee 5 ml pellettiä. Sitten siihen tulee vähän alle 5 ml suolaa. Ja sitten siihen tulee vielä 15 ml heinäpellettiä. Ja nämä mun hevoset saa nyt aika vähän tätä ruokaa, koska ne on koko päivän laitumella, niistä syö siellä ihan tarpeeksi. Ja seuraavaksi mä teen sitten Maijan ruoan. Eli Maijalle tulee vähän yli 5 ml pellavaa. Vähän alle 15 ml pellettiä. 5 ml suolaa. Ja vielä 15 ml tätä heinäpellettiä. Ja sitten seuraavaksi mä vaan turvotan molemmat ruuat. No ruuat, eli ne on tuolla ja siivoisin kans vähän tätä tallinurkkausta ja seuraavaksi pitäisi käydä hakemassa Nestor. Tässä nyt Nevan riimunaru ja sitten mä alan tästä kuntoon, eli mä menen eka sillä, koska minun jo vähän esteitä tuolla kentällä, niin on sitten helpompi aloittaa esteestä, kun et joutuisi kerään esteet pois, menee koulua sitten laittaa ne sinne takaisin, niin tehdään nyt sitten näin.
on 4 ja mä sain Nestorin kanssa meidän ensimmäisen yhteisen ratsastuksen ratsastettua ja siis mä en oikeesti kestä. Nestor oli ihan sikakiva ratsastaja ja mä sain siihen ihan sikahyvän tuntuman. Siellä kyllä oli aika paljon energiaa, mutta muuten se meni ihan superhyvin ja vaikka oli tosi kuuma. Nyt on sit poni hoidettu pois. Tuo on se ruuat. Ja aiheen kanssa sandaalit ja otin nilkkatuen pois. Ja seuraavaksi menen syömään. Ja sit me lähdetään sinne uimaan. Tosiaan nyt on vähän aikaa vierehtänyt. Kello on siis 9:30. Mä oon tunnin ollut täällä pihalla. Istunut tässä tuolissa ja suunnitellut ensi viikon tunteja. Saanut pari uutta tuntilaista ja siis vitsit mä rakastan pitää tunteja ja suunnitella niitä. Se on vaan niin kivaa, mä en kestä oikeesti. Toivottavasti ihmiset kävis myös talvella ja syksyllä, niin sit saatais tunnit myös silloin pyörimään. Ja jos sua kiinnostaisi tulla tunneille, jotka on siis Turussa meillä, niin pistä sitten kommenttia tonne alas. Ja niin, jos sulla on siis Instagram, niin sit jutellaan siellä sen puolella. Mun Instagram löytyy tuolta kuvauksesta. Tai sitten tuosta kanavan tiedoista. Tai sitten, jos sulla vaan mahdollisesti ei ole, niin sitten olisi mahdollista jutella sähköpostin kautta. Tai esimerkiksi TikTokin kautta, jos sulla semmoinen myös löytyy. Ja tunneille tulee, otetaan ihan kaiken tasoisia ratsastajia. Alaikäraja on 9 vuotta ja yläikäraja on 16 vuotta. Eli siltä skaalalta otan sitten kaikkia tuntilaisia. Ja joo, nyt mun pitäisi mennä ratsastamaan Maijalla. Se on itse hyvä, että mä tulin ratsastaa tähän aikaan, koska tuo ulkona on nyt paljon viileämpi, niin on myös paljon mukavampi ratsastaa kuin semmoisessa paahteessa, missä mä menin näitä kavalletteita tänään. Mut siis Maijan ruoka on ollut tuo valmiina jo, jos mun edessä. Ja seuraavaksi mä hakemaan Maijan, laitan sen kuntoon ja sitten aloitetaan ratsastus. Saatiin Maijan kanssa ratsastelut ratsasteltua ja Maija oli vähän laiska, mutta muuten se meni sitten ihan hyvin. Työstettiin aika paljon laukkaa, kaikkea väistöjä, sulkutaivutusta ja avustaivutusta ja tehtiin kanssa elämäni ensimmäiset siksaksulut. Ja nyt seuraavaksi mä otan Maijalle varusteet pois, annan sille sen ruuat ja laitan sen karsinaan. Sitten mä käyn tekemässä muiden hevosten iltaruuat.
ja sitten kaikkein muut hevoset tänne sisälle ja sitten alkaa olla tallipäivä valmis. Nyt mä tosiaan sain nuo ruuat tehtyä, ne on tuolla. Ja tosiaan Maija ei saa iltaruokaa, koska sä et on ratsastuksen jälkeen annettavan ruuan. Ja nyt mä käyn sitten vaan hakemaan kaikki hevoset täältä laitumelta sisälle. Nyt tosiaan mä hain kaikki hebat tänne sisälle ja laitoin niille tänne niiden iltaruuat. Ja nyt mä tässä hetken oottelen, että hebat syö ja sitten kerään nää pois ja siitä alkaisi olla tallipäivä pulkassa. Tosiaan nyt hevoset söi ja mä otin niiltä noin iltaruuat pois. Ja laitoin kanssa Sampolle loimen, kun sen omistaja käski laittaa sillä aina yöksi loimen. Niin nyt laitoin sen. Ja tällä kertaa tää tallivlogi alkaisi olla lopuillaan. Mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Ja kiitos, jos sä katsoit tämän videon. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka!